ex-valmentaja Jokipoikki eli Pikkarainen, niin mitäs mietit nyt ensinnäkin siitä, että onko se nuorelle päävalmentajalle heti mahdollinen todellinen tulitesti, että siinä olisi mukava Pikkarainen lähettää Mikkeliin ilman pisteitä? No totta kai me halutaan voittaa, mutta me mietitään ensin kuitenkin keskiviikon peli hokkiin vastaan perjantaina Vaasassa, että mennään kuitenkin askel kerrallaan. Ja otetaan ensin sieltä se pointti sitten vasta maanantaina. Uutena valmentajana, mitä olet joukkueeseen tuonut? Seurasit läheltä tietysti Jarnon otteita, niin pientä viilausta totta kai uusi kaveri ja tuo mitä, millaisia asioita olet halunnut tuoda joukkueeseen? No, totta kai me halutaan oppia myös niin kuin viime vuoden hyvistä jutuista. Ja sitä kautta ihan sillä ei väliä, kun pelaaja pelannut aikaisemmin Joensuussa, onko hän pelannut Rovaniemellä Raumalla, että jokaisen pelaajan pitää pystyä oppimaan viime kaudesta. Ja se on yksi meidän tärkeä lähtökohta, mitä mä haluan myös päivittää tuoda pelaajan. No mitä se on noin konkreettisesti jäädä? Millaista, onko se jotain pelitapan muutoksia mahdollisesti vai mennäänkö aika lailla noottien mukaan? No se tapahtuu, oppiminen tapahtuu jäällä ja jää ulkopuolella. Aika paljon keskustelen pelaajien kanssa, kommunikoin pelaajien kanssa, autan pelaajia oivaltamaan heidän omia juttuja, minkälaista heidän oma jääkiekko on. Sitä kautta niin pelaaja auttaa menestyä mahdollisimman hyvin ja mahdollisimman helposti ja se hänen onnistuminen. Aika suuri vaihtuvuus teilläkin joukkueessa. Sieltä lähti paljon maalintekijöitä muun muassa pois. Milläs tämä korvataan? No se on ihan luonnollinen kiertokulku, että menestyvä mestisjoukkue, niin totta kai pelaajien tavoite on päästä eteenpäin urallaan. Ja näin on myös käynyt totta kai, olisi haluttu joitakin pelaajia pitää, mutta täysi luotto on niihin, ketä on heidän tilalleen hoidettu. Joukkueen tavoitteet? No seurana ja pelaajat myös itsessään niin on ottanut tavoitteeksi kotiedun, eli runkosarjan sieltä 1-4. Se on hyvä tavoite. Kiitoksia. Ja sitten Juuso. Millä tavalla, niin hän kertoi jo vähän tästä valmennusfilosofiastaan, mutta millä tavalla se on pelaajiston keskuudessa otettu vastaan? No erittäin hyvin ollaan otettu vastaan, että on tullut paljon uusia juttuja, pelaajat on saanut keskustella ja olla vähän luovia taas kentällä, että erittäin hyvin. Pelaajiston tavoitteet, vähän jo kertokin, mutta onko sitten muita tavoitteita sulla henkilökohtaisesti vielä? No pelaajien tavoitteista voisi vielä sen verran mainita, että tullaan näkemään taisteleva ja yhtenäinen ääriolauma koko mestiskauden. No eipä sitten oikeastaan muuta kuin hyvää kautta. Jokipojat hallitseva mestari, siinä on vähän tietysti aina jokainen haluaa voittaa, mutta katsotaan kun käy. Kiitoksia. No eipä sitten oikeastaan muuta kuin hyvää kautta. Jokipojat hallitseva mestari, siinä on vähän tietysti aina jokainen haluaa voittaa, mutta katsotaan kun käy. Kiitoksia.